Lapsen asennossa. Huomioi oma hengitys. Rennosti sisään ja ulos. Kurkota kädet pitkälle eteen. Nappaa sormenpäällä kiinni. Sisäänhengitys tuo nelinkantti. Siellä kyynärpäitä kohti toisiaan tuo varpaat alle. Ulos hengityksellä työnnä lantio korkealle alaspäin katsova koira. Polvet voi olla vähän koukussa, kantapäät ilmassa. Sisäänhengityksellä palaa nelinkantti, käännä katsetta eteen. Ja ulos hengityksellä lapsen asento. Sisäänhengitys on taas jälleen nelinkantti. Ulos hengitys koiraa, jossa haet pituutta selkään. Sisäänhengitys nelinkantiin. Katse rintakehä eteen. Ulos hengityksellä pyöristys lapsen asennossa. Jatketaan hetki näin. Notkista nelinkantin. Ulos hengityksessä kutut koiraa, pidennä selkää. Hallitusti alas, notkistus. Ja ulos hengityksellä pyöristys lapsen asennossa. Vielä kerran lähdetään kohottautumaan koiralle ja jäädään polkemaan. Ulos hengityksellä yhtä kantapäätä alas, sisään hengityksellä toista. Samalla työnnä lantio korkealle, selkä pitkäksi. Rauhoita jalat. Käännä katse eteen käsien väliin. Tuo oikea polvi rintaa vasten. Työnnä lapoja irti toisistaan. Työnnä vasemman jalan varpaalla. Sulla on tilaa astua oikea jalka eteen. Laske vasen polvi alas. Tuodaan ylävartalo pystyyn. Lähtetään vähän lantiota alle. Ehkä pieni paine vasemmalla lantio etupinnalla. Kädet takaraivon taakse. Paina takaraivoa, käsiä vasten, niska pitenee ja avaa kyynärpäitä sivulle. Hengitys kulkee rennosti. Sisään ja ulos. Sisään hengityksellä voit ajatella, että vähän painat takaraivoa enemmän, avaat enemmän kyynärpäitä sivulle. Ulos hengitys juurruttaa, rauhoittaa. Lähde suoristaa etumaista jalkaa, pidä nilkka ojennettuna. Käännä rintakehää hieman etujalan puolelle. Edelleen takaraivoa käsiin työtä. Palaa kesken, löysää kädet, koukista jälleen etumainen polvi. Lähdetään siirtää painoa etumaiselle jalalle, ponnistetaan eteen tarkoitukseen yhdellä jalalla. Hae selkään pituutta sisään hengityksellä, ulos hengityksellä anna pääpainoa alemmaksi ja aktiivinen vasen jalka. Koetat saada sitä vähän ylemmäksi. Näet, että työnnät takia poispäin lantiosta. Vasen jalka on ihan suora. Seuraava sisäänhengitys. Lähde kohottaa ylävartaloa pystyyn, tulee yhden jalan varassa ylös. Vasen jalkapohja oikea jalan sisäpintaa vasten, puuasento.
Kädet vastakkain rintakehä eteen. Työnnä päälakea ylös, tukijalkaa alas ja kaikkia keskilinjaa. Hengitys kulkee rennosti. Sisään hengitys keventää. Ulos hengitys juurruttaa. Kaukista vähän tukijalkaa. Lähde tuomaan vasen jalka oikean yli. Kotkajalat. Jos sulla yltää jalkaterä vielä oikean pohkeen ympäri, voit laittaa. Jalat on paikallaan. Työnnä kädet eteen, lavat irti toisistaan. Tuo oikea käsi vasemman yli. Painat kyynärpäitä toisiaan vasten, kun tuot kyynärvarret ylös ja ehkä kämmenet toisiaan vasten tai peukalosta kiinni. Tuo kyynärpäät kasvojen korkeudelle. Kämmeniä vähän poispäin kasvosta. Garudasana. Seuraava sisäänhengitys. Lähde löysämään kädet ja jalat ja uloshengitys. Tadasanaa. Rullaa nikamanikalta alas. Kädet alustaan. Perutellaan alaspäin katsomaan koiraa. Ehkä vähän jalkojen liikuttelua. Koukista molemmat puolet. Tullaan lapsen asentoon. Huomioi hengityksen rytmi. Lähdetään tekemään toiselle puolelle sama sarja. Ojenna kädet pitkälle eteen. Karraa sormenpäillä matosta kiinni. Sisäänhengitystä on nelinkonti. Varpaat alle, vedä kyynärpäitä kohti toisiaan. Alaspäin katsova koira. Käännä katse käsien väliin. Koukista vasen polvi rintaa vasten, työnnä oikealla jalalla. Ja astu vasen jalka eteen. Oikea polvi alas, ylävartalo nousee. Käännät lantiota alle. Kädet takaraivan taakse. Painat takaraivoa käsiä vasten, avaa kyynärpäitä. Sisäänhengityksellä aina aktivoit. Painat, avaat, uloshengitys juurruttaa. Lähde suoristaa vasen jalka, kierrä rintakehää vasemmalle. Ja sitten taas aktivoit, painat takaraivoa käsiä vasten, avaat kyynärpäitä sivulle. Palaa keskelle, löysä kädet, koukista vasen jalka, tuodaan kädet lattiaan ja eteen taivutus vasemman jalan päälle. Oikea jalka aktiivisena suorana, ojennat sen mahdollisimman kauaksi lantiosta. Sisäänhengitys pidentää selkää. Uloshengitys taivuttaa syvemmälle. Seuraava sisäänhengitys lähtee kohottaa kohti puuasentoa. Vasemman jalan päälle. Päälläkin ylöspäin, hartiat rentona. Paina tasaisesti vasemman jalan päälle ja kaikki puristaa keskilinjaan. Koukista vasenta polvea. Tuo oikea jalka vasemman yli. Kotkajalat. Kädet työntyy eteen. Vasen käsi oikea yli. Kotkakädet. Kyynärpäät kasvojen tasalle, kämmeniä vähän poispäin kasvoista. Sisäänhengityksellä lähdet löysäämään. Uloshengitys, jalat vierekkäin. Rollaa eteen taivutukseen. Peruttele jalat alaspäin, katsomaan koiraa, jos tuntuu, että haluat liikutella jalkoja. Liikuttele.
sitten koukista polvet lapsen asento. Palata huomio hengitykseen. Tän kohottautuu kyynärvarsi tuolla nelinkontilla. Kyynärpäät olkapäät päällekkäin, tuo kämmenet vastakkain. Suorista jalat taakse, kyynärvarsi lankku. Näytät, että sulla vatsa ja selkäpuoli tekee yhtä paljon töitä, selkä on neutraalissa asennossa. Hengitys kulkee rennosti. Lähde kävelemään jalat lähemmäksi kohti kyynärpäitä. Siihen asti sulla vielä pysyy kannatus kyynärpäissä. Pää on irti lattiasta. Katse voi olla kuitenkin taakse jalkojen välistä. Kantapäät ilmassa, polvet koukussa. Joko pidät tässä, tai optiona nostaa oikea jalka ylös selän jatkeeksi. Ja missä ootkaan, hengittele rennosti. Jos oli jalka ylhäällä, lähde rauhassa palauttaa. Voit vähän kävellä jalkoja poispäin kyynärpäästä ja lähde sitten tuomaan oikea polvi kohti oikeaa kyynärpäätä, pidentele vasen jalka pitkälle taakse. Päästään kyyhkyvasentoon. Anna lantion seudun rentoutua. Huomio, että kasvot, hartiat on rentona. Kädet tukevasti alustaa hartian levyisesti. Tuo vasemman jalan varpaat alle. Lähde perottele täältä alaspäin katsovaan koiraan. Hae selkään pituutta. Lantion korkealla. Ja sisään hengityksellä tuo oikea jalka selän jatkeeksi. Koukista polvet, kanta tulee kohti pakaraa. Lähde kääntämään katse eteen käsien väliin ja työnnä vasemmalla jalalla. Anna keho etupuolen pidentyä. Ja ajattele, että lähdet viemään päätä kohti kohotettua jalkaterää. Rintakehä avautuu, vatsa pitenee. Kokeile nostaa polvia vielä vähän ylemmäksi. Ja täältä lähdet tuomaan oikea polvi kohti rintaa. Astu jalka eteen. Käännä vasemman jalan kantapää lattiaan. Sisään hengitys tuo ylös. Soturi 1. Hae pituutta kylkiin sisään hengityksellä. Anna lantion painoa alemmaksi ulos hengityksellä. Työnnä kädet sivuun. Tuo selän taakse ristiin. Pyörät olkapäitä. Sisään hengityksellä ojenna selkää. Ulos hengityksellä taivuta oikean jalan vierestä eteen. Kädet tulee poispäin lantiosta. Nöyrä soturi. Voit kokeilla koukistaa oikeaa polvea vähän reilummin. Antaa painovoimaa houkutella ylävartaloa alas. Seuraava sisään hengitys lähtee tuolla ylävartalo ylös, kädet takas alaselkään. Löysäät. Käännä lantio suoraan eteenpäin, takajalka suoraan eteenpäin. Ja laske vasen polvi alas. Varpaat voit jättää alle. Tuo vasen käsi vasemmalle kantapäälle ja lähde pidentää oikea kylki. Samalla työnnä lantiota eteen, jos tasapaino säilyy, voit kääntää katseen kohti kattoa. Rauhallinen palautus takaisin ylös.
Heiluttellaan lapsen asento. Huomioi hengitystä. Huomioi kehon tuntemuksia. Lähdetään tekemään toinen puoli tästä pätkästä. Kohottaudutaan nelinkontin kyynärvarsille. Kämmenet vastakkain, kyynärpäät on olkapäiden alla. Pidennä jalat taakse, kyynärvarsi lankku. Lähde kävelemään jalat lähemmäksi kyynärpäätä. Pidä kannatus kuitenkin, pää ei lähde laskeutua lattiaan. Ja jos toisella puolella nostit oikeaa jalkaa, nosta nyt vasen jalka selän jatkeeksi. Hengitys rentona. Keho on jäntevä, mutta silti rento. Jos oli jalka ylhäällä, lähde rauhasta palauttaa. Ehkä vähän peruuttelet jalkoja taaksepäin. Vasen polvi kohti vasenta kyynärpäätä, oikea jalka pitenee taakse. Kyyhkysasento. Tuo kädet tukevasti alustaan, tuo oikea jalan varpaat alle. Perotella alaspäin katsomaan koira. Tuo vasen jalka selän jatkeeksi. Hae pituutta selkää. Koukista polvi, vasemmasta jalasta kantapäätä pakaraa. Käännä katse eteen käsien väliin, työnnä oikealla jalalla. Anna keho etupuolelle pidentyä, avaa rintakehä katse eteen. Koetat nostaa päätä kohti jalkaperää. Anna polvi kohti rintaa ja nosta jalka eteen käsien väliin. Sisäänhengitys, tuo ylös oli 1. Hylje pitenee sisäänhengityksellä. Juurtuminen, lantio painuu alas ulos hengityksellä. Työnnä kädet sivuun, tuo selän taakse risti. Pyörätä olkapäät, sisäänhengitys selän ojennus. Ulos hengitys taivuta. Vasemman jalan vierestä eteen, kädet tulee pois päälomutusta. Nöyrä soturi. Kokeile koukistaa vasenta polkea vähän enemmän. Selkä painuu alas. Seuraava sisäänhengitys tuo ylös, kädet alaselkään löysäät. Käännä lantio, jalkaterä eteenpäin ja laske oikea polvi alas. Oikea käsi oikealle kantapäälle. Työnnä lantiota eteen, kun pidennät vasenta kylkeä. Rauhallinen palautus takas ylös. Tullaan lapsen asentoon. Lähdetään vielä tekemään sarja vähän rivakammalla tahdilla. Noin, 1 hengityssuunta per liike. Lapsen asennossa ojennat kädet pitkälle eteen, tarra sormenparannatusta kiinni.
Sisäänhengitys nelinkonnin, varpaat alle. Uloshengitys alaspäin katsova koira. Ohista oikea polvi rintaa vasten. Astu jalka eteen. Laske vasen puoli alas. Ylävartalo pystyyn. Kädet niskan taakse. Sisäänhengityksellä. Nostat sydäntä, avaat rintakehään. Uloshengitys, ojenna jalka suoraksi. Sisäänhengityksellä kierrä. Uloshengitys, palata rintakehä takas eteen. Kädet lattiaan, ponnistetaan oikean jalan päälle. Pidennys. Taivutus. Sisäänhengitys lähtee omaan puuasentoon. Ja uloshengitys juurruttaa. Tai vielä keveyttä sisäänhengityksellä. Vakautta uloshengityksellä. Sieltä kotka-asento, vasen jalka oikea yli. Jalakko on paikallaan. Oikea käsi vasemman yli. Sisäänhengitys keventää. Uloshengitys juurruttaa. Löysätään. Jalat vierekkäin. Rullaus eteen taivutuksen. Perutellaan koiraa. Poljetaan ehkä hetki paikalla. Sieltä polvet koukkuun. Lapsen asento. Sisäänhengitys tuotas nelikon. Uloshengitys koira. Vasen polvi rintaa vasten. Askel eteen. Oikea polvi alas. Lantio alla. Kädet takarajon takana. Sisäänhengitys avaa. Uloshengitys juurruttaa. Jalka suoristuu, sisäänhengityksellä kierto. Uloshengitys palauttaa. Polvi koukkuu ja eteen taivutus vasemman jalan päälle. Seuraava sisäänhengitys tuo puuasentoon ylös. Uloshengitys juurruttaa. Keveys. Vakaus. Kotkajalat. Kotkakädet, vasen käsi oikean päälle. Löysätään. Ja vierekkäin. Rullaus eteen taivutukseen. Perutellaan koiraa. Polvet maahan. Ja lapsen asento. Hetki palauttaa huomioon taas omaa hengitykseen. Tullaan nelinkontin kyynärvarsille. Kämmenet vastaan. Pidennetään taakse. Lankku. Kävellään jalka delfiiniasentoon. Ja optiona nostaa oikea jalka vielä ylös. Jos oli jalka ylhäällä, palaten tuodaan oikea polvi kohti oikean kyynärpäällä. Kyyhkynen. Kädet tukevasti alustaan, varpaat alle. Koira. Oikea jalka selän jatkeeksi. Polvi koukkuun, katse eteen, pidennetään kehon etuosaa, koitetaan nostaa katsetta päätä ylös samalla kun nostetaan polvia ylös.
Ja polvirintaa askel eteen. Sisäänhengitys. Tuli 1. Työnnä kädet sivuun. Selän taakse risti. Ojennus, olkapäiden pyöräytys. Ulos hengityksellä nöyräsoturi. Sisäänhengitys tuo ylös. Löysät kädet. Suorista lanti. Ulos hengityksellä laske jalka. Kamelivariaatio. Mennä lantiota eteen, avaa oikea kyy. Rauhallinen palautus takas ylös. Perutellaan lapsen asento. Toinen puoli. Nelinkotti kyynärvarsille. Pidennellään jalka. Kävele jalat kohti kyynärpäitä. Ja optiona nostaa vasen jalka ylös. Ja sieltä kyyhkyseen vasen polvi kohti vasenta. Kädet tukevasti alustaan, varpaat alle. Koiraan. Sisäänhengityksellä vasen jalka selän jatkeeksi. Koukista polvi, lähde pidentää keho etupuolta. Työn rintakehää, katsetta eteen, päätä ylös, polvea ylös. Polvi rintaa askel eteen. Soturi 1. Työnnä kädet sivuun, selän taakse risti. Ojennus. Nöyrä soturi. Sisäänhengitys tuo ylös. Ulos hengitys, polvi laskee. Avaa vasen kylki, työnnä lantio eteen. Palautus keskelle. Lapsen asento.